Okei. Nyt mä näytän teille, miten kulma kopioidaan konstruoimalla. Eli mä käytän vaan kynää, harppia ja viivaa. Tää on mä en mittaa sillä viivottimella. Okei, tässä on mulla kulma beta. Nyt mä laitan tälle puolisuoralle yhden pisteen. Olkoon se vaikka gamma. Näin. Sitten mä piirrän tähän toisen puolisuoraan, niin tästä tulee nyt se kulma. Sitten mä mittaan tästä tän pituuden tälle harpille ja mä piirrän tän. Ja sitten mä piirrän tänne tuo sama kaare. Nyt tähän tulee leikkauspiste. Näin. Josta me voidaan taas piirtää toinen kaari ja me mitataan se tästä leikkauspisteestä ja kammasta. Ja nyt me piirtää tää kaari. Okei. Nyt tässä on yksi uusi leikkauspiste. Nyt me pistää tässä puolisuoraan. Nyt meillä on yhtä suuri. Noin, nyt meillä on yhtä suuri